aamuvalkeni komppanialle Vielijärven Lielahden kylässä, johon Tarvasjoelta eilen illalla saavuimme. Juna- ja autokuljetuksen lisäksi olemme marssineet noin 300 kilometriä. Ennen kuin alan kertomaan toimistamme täällä Vielijärven, Hiisjärven, Ivanselän ja Panjalan alueilla, jossa yhteensä olimme 6 viikon ajan, kerron, mistä se johtui, sillä luulen vain harvojen sen tietävän. Kun 6. armeijakunnalle, johon mekin kuuluimme, oli päämajasta annettu käsky, että hyökkäys Syvärin suunnalla on keskeytettävä, Tuulosjoen säntämä, Vielijärvi, Hyrsylä korkeudelle ja linjat valittava puolustuksellisesti edullisesta maastosta. Kuitenkin on kevyitä hyökkäyksiä tehtävä, mutta ei saa edetä. Tämän käskyn anto johtui siitä, kun suomalaisten eteneminen Itäkannaksella ei ollut edistynyt suunnitelmien mukaisesti, vaan linjat olivat vielä suunnilleen Wärtsilä-Jänisjoki-seutuvilla. Samoin oli laita Suojärvi-Petroskoi-suunnalla. Linjat vielä Suojärven paikkeilla. Ja näin ollen 6. armeijakunnan saaroksiin joutumisvaara suuri. Venäläiset ryhtyivätkin siihen viittaavaan toimiin. Ne nousivat 24. päivä heinäkuuta 2 pataljoonan voimin Mantsin saarelle ja valtasivat sen takaisin suomalaisilta. Valtausta pidettiin päämajassa niin vaarallisena, että sieltä tuli käsky, jonka mukaan saari on vuorokauden sisällä vallattava takaisin ja pidettävää myös. Jalkaväkirykmentti 8 hyökkäsi Vesitse saareen ja sai sen vallatuksi takaisin annetussa ajassa. Eteneminen Syvärin suunnalla oli pysähdyksissä aina syyskuun 4. päivään asti. Komppanian ensimmäinen toiminnan päivä tässä melko suuressa Itä-Karjalan kylässä alkaa. Tämä kylä on myös jokin hallinnollinen keskuspaikka. Uudenpuoleisten kylän laidalla olevien hallintorakennusten lisäksi on 450-paikkainen hyväkuntoinen sairaala ja sen vierellä hammashoidon paikka. Samoin on suurehko saunalaitos, jossa saunan lisäksi on parturin, hierojan, tilat ja baari sekä kerhohuoneita. Muu osa kylästä jo vanha itäkarjalaista tyyliä. Silloin kun olimme vakinaisessa väessä, meillä useasti teroitettiin mielin, miten tärkeätä sotilaan omatoimisuus sodassa on. Tämä neuvo ei ole mennyt hukkaan, sillä heti aamulla alkoi joka joukkueessa toiminta ruokatalouden saattamiseksi kuntoon. Kylässä juoksenteli vapaana paljon sikoja, suuria ja pieniä, eikä miesten huomio voinut olla kiintymättä niihin. Heti aamusta toimeen joka joukkueessa, tavoitteena 450-kiloinen porsas paistiksi. Löytyi myöskin peltisepän verstas, jossa paljon uusia kalvanoituja ämpäreitä. Niitä saimme sieltä riittävästi koko komppanian käyttöön. Mutta tärkeintä nyt on lihan keitto. Ja kun muuta keittoastia ei ole, sopii ämpäri siihen tarkoituksen hyvin. Niinpä joka joukkueella olivat omat nuotiot,
ja niillä tangoista riippuen kiehui ämpärissä porsaanpaistia. Suola etsittiin kylän taloista, joiden asukkaat vielä ovat poissa. Tällaiset talojen evakoinnit olivat kokonaisuutena perinantoisia. Niistä löytyi paljon kenttäoloihin tarvittavia välineitä. Saatiin grammareita ja levyjä, samofaareja ja paistinpannuja. Löydettiin myöskin vehnäjauhoja. Olipa joillakin onnea, kun löysivät sokeriakin. Oli saatu paistinpannu ja vehnäjauhoja. Kananmunia löytyi jostakin vajan nurkasta, taikka ladon pahnakasassa olevasta pesästä. Maitoa sai taas lypsämällä vapaana kulkevia lehmiä. Näin oli saatu hyvät pannukakkuaineet, joista nuotioilla räiskäleitä paistettiin. Näin lupaavasti alkoi olomme Vieljärvellä, jossa Mäntylän Kallen keittämällä keitolla ei ollut suurempaa kysyntää. Puolen päivän aikaan lähetettiin veneellä partio ottamaan selvää, onko järvellä olevissa saarissa venäläisiä. Kuitenkaan ei partio tavannut saarissa ketään. Päivän aikana kävi useita partioita Panjalan ja Hiisjärven suunnilla. Iltapäivällä määrättiin Jaarisen 4. joukkue kenttävartioon, jonne on matkaa täältä 7 kilometriä. Sinne ei myöskään ole mitään tietä, vaan sellainen polku, joka alkaa tästä sairaalan viereltä ja jota myöten myös pääsee Hiisjärven kylään. Tämä kenttävartion paikka on hyvin vaarallinen, sillä ei ole tietoa, mitä nämä luonnonvarassa jo vuosikymmeniä kasvaneet metsät, joissa näkyvyys on vain muutamia metrejä, sisäänsä suojaavat. Venäläisillä on mitä parhaat mahdollisuudet järjestää yllätyksiä ja väijytyksiä. Tällaisessa paikassa on kenttävartio 1, Hiisjärven pohjoispäässä, jonne 4. joukkue meni. Vieden teltan ja muut tarvikkeet hevosen selässä. Alkuajat kenttävartio myös huolehtii tätä samaa polkua myöten. Hevosen selässä viedyllä ruualla ja muilla tarvikkeilla, miehen hevosta taluttaen, parin miehen kulkiessa edellä, samoin pari miestä jäljessä, varmistamassa matkaa. Kello 18 vaihdettiin miehet kenttävartio 2, joka on Vieljärven ja Kinnermaan kylien välillä ja johon eilen illalla lähetettiin 3 ryhmää. Vartion otti nyt ensimmäinen joukkue. Tästä kenttävartiosta asetettiin Kinnermaan kylän aliupseeri vartio. Tämä päättynyt vuorokausi on ollut melko rauhallinen. Vain muutamia vankeja ovat partiot saaneet. On seuraava aamupäivä, torstai, heinäkuun 24. päivä. Ensimmäisessä joukkueessa huomattiin, että liha oli loppunut, sillä kulutus vain kasvoi. Sanottiin, että Vieljärvellä on sikoja ja meillä myös mukana kenttävartiossa oma ajoneuvo. Niin lähti Rantasen Kalle ja Nummilan Aarne hakemaan omalla hevosella sikaa Vieljärveltä. Vähän ennen kylää oli sellaista lepikköä ja lepikössä muutama kaatunut venäläinen, joista erään vatsallaan makaavan
katkennut säärenpää pystyssä, jota taas sika pureskeli. Katos tuossa on sika, sanoi Nummila, ja ampui. Siihen kellistyi possu, joka kärrykyydillä tuotiin kenttävartion, jossa vesi ämpäreissä jo kiehui. Komppanialla ei ole mitään varsinaisia linjoja. Samoin on venäläisten laita, joiden puolustus meni sekaisin nopeasta perääntymisestä johtuen. Mutta sitä enempi on meillä vartioita, ja partiot ovat liikkeellä kautta vuorokauden. Näin meni seuraavakin päivä. Lauantaina 26. päivä iltapäivällä ilmoitti pataljonan adjutantti, luutnantti Reims, että kenttävartio 2 on siirrettävä 5 kilometriä eteenpäin vähän Kinnermaan kylän ohi olevan puron varrelle ja asemat valittava puron tältä puolelta. Samaan paikkaan muutti muu osa komppaniasta seuraavan päivän illalla, paitsi ensimmäinen joukkue, joka jäi Vielijärvelle, ja 4. joukkue, joka on kenttävartio 1. Hiisjärven pohjoispäässä. Matka täältä oli komppanian uuteen paikkaan noin 8 kilometriä. Seuraava päivä oli maanantai, 28. päivä heinäkuuta. Heti aamulla alettiin rakentamaan puolustuslinjaa Panjalaan menevän tien kummallekin puolelle noin 150 metrin leveydelle. Maasto laski asemien kohdalta jonkin verran ja mäen alla oli pieni puro sekä sen jälkeen soistunutta tasaista koivikkoa. Linjan rakentamiseen määrättiin kaikki vapaana olevat miehet. Myös ensimmäinen joukkue kävi Vielijärveltä täällä töissä, mutta meni aina yöksi Vielijärvelle. Linja miehitettiin siten, että toinen joukkue miehitti tiestä oikealla ja 3. joukkue tiestä vasemmalla olevan osan. Tässä Kinnermaan kylän lähellä oli komppania kaikkiaan 8 päivän ajan. Kerron nyt jotain siitä, mitä komppaniassa sinä aikana vartijoiden ja partioiden lisäksi teki, tai mitä siellä tapahtui. Se rakensi ja vahvisti puolustuslinjaa sikäli, kun miehiä partioista riitti, ja Niemi puolestaan taas piti huolen risaamisestaan. Tiistaina 30. päivä heinäkuuta kello 20 kävi rykmentin komentaja everstiluutnantti Ruotsalo ensimmäisen kerran komppanian lohkolla. Monien muiden töiden lisäksi alettiin raivaamaan tietä kenttävartio 1, jonne ei vielä ole päässyt ajoneuvoilla. Niemi antoi ensimmäiselle joukkueelle toivomuksen, että se järjestäisi sijaan Vielijärveltä sinne. Toivomuksen täyttäminen tuntui vähän vaaralliselta, sillä sikojen tappaminen oli kielletty sotaoikeusuhalla. Ja lisäksi sotapoliiseja oli varta vasten kylässä vartiossa. No aamuyöstä Nummila ja Laine asian järjestivät, muutama muun miehen ollessa seuraamassa sotapoliisien olopaikkoja. Nummila valitsi sikalaumasta sopivan kokoisen karjun paistiksi Niemelle. Aamulla tultiin komppaniasta hevosella sitä hakemaan. Mutta kun tiellä oli sotapoliisivartio, piti sikaa peittää kärryjen pohjille heinillä ja niiden päälle ladottiin halkoja,
Sillä tavalla kuorma meni onnellisesti perille. Torstaina 31. päivä heinäkuuta tuli Kokelas Kuukkala komppanian. Kun hän kello 22.30 ilmoittautui Niemelle ja kertoi, että hänet on määrätty pataljoonasta joukkueen johtajaksi Tarvasion komppaniaan, jossa on upseerivajausta. Kuukkalasta tuli toisen joukkueen johtaja Vääpeli Isontalon tilalle. Kun Kuukkala oli mennyt pois teltasta, sanoi Niemi, että mitäs ne sieltä pataljoonasta tuomoisia poikia määräävät tänne joukkueen johtajaksi, kun meillä on niin hyvä joukkueen johtaja kuin Vöyrin Vääpeli. Elokuun ensimmäisenä päivänä kello 13 lähetettiin aliupseerivartio 3. joukkueesta Panjalan kylän tien risteykseen, jonne Kinnermaalta oli matkaa noin 5 kilometriä ja josta tie lähtee Ivanselän kylään. Ensimmäinen joukkue, joka on ollut Vieljärvellä, lähti illalla kenttävartio yhteen vaihtamaan 4. joukkueen pois, joka taas tuli tänne Kinnermaalle komppanian yhteyteen. Nyt on komppania muuten koossa, paitsi ensimmäinen joukkue, joka on Hiisjärven pohjoispäässä, jonne täältä on matkaa 7-8 kilometriä. Elokuun 4. päivänä vapautettiin komppaniasta 13 Tarvasjoen miestä maanviljelystöihin ja kotiutettiin. Seuraavan päivän aamulla ilmoitti pataljonan adjutantti, että Panjalan suunnalla on tavattu joukkueen vahvuinen venäläispartio. Tämän johdosta vahvistettiin Panjalan vartiota 1 ryhmällä. Kello 13 muutti komppania Kinnermaalta Panjalaan, leiriintyen kylän eteläpuolelle metsän reunaan, josta lähtee tie Hiisjärvelle sekä Ivanselkään. Matka Kinnermaalta tänne oli noin 5 kilometriä. Kello 15 antoi Niemi määräyksen 4. joukkueelle, että se lähettää 2 ryhmää varmistamaan Hiisjärven eteläpäässä olevan tien risteyksen, josta lähtee tie Ivanselkään, sekä partioimaan Hiisjärven itäpäässä olevat kylät. Näiden ryhmien johtajaksi tuli ylikersantti Perttula. Sekä 1 ryhmä Hiisjärven länsirannalle, tehtävänä tähystys ja kuulovartio sekä varmistaa huoltotie kenttävartio yhteen. Näin oli käsky. Tänne Ivanselän tien risteykseen oli matkaa 2-3 kilometriä. Tie kulki Hiisjärven eteläpään kautta ja siellä olleen puron yli. Saman puron, jonka varrella myöhemmin olimme pidemmän ajan linjoilla. Kello 22 mennessä ei Perttulan vartio ollut vielä päässyt perille, sillä eteneminen näin pienellä voimalla oli vaarallista kapea alla ja mutkaisella metsätiellä, jossa sangan metsän lisäksi alakasvullisuutena oleva leppä esti näkyvyyden muutamaan metriin. Venäläiset olivat muun muassa asettaneet tienvarteen väijytyksen, luultavasti vankin sieppausta varten. Kun tunnustelijat, joista toinen oli Lauri Kännä, ohittivat paikan,
huomaamatta mitään erikoista. Ja mentyään vielä joitakin metrejä, heille tuli jokin epävarmuus. Pysähtyivät sekä lähtivät takaisin. Kun he ohittivat paikan, jossa venäläiset olivat piilossa, avasivat nämä tulen, osumatta kuitenkaan, mutta saivat meidän tunnustelijan nopeuden nousemaan moninkertaiseksi. Myöhemmin vartio pääsi tavoitteeseen, mutta joutui seuraavan päivän iltapäivällä vetääntymään venäläisten painostuksesta pois. Mutta valtasi sen kuitenkin taas takaisin, jolloin venäläiset vetääntyivät kauemmaksi aina Ivanselkään asti. Seuraava päivä on keskiviikko, elokuun 6. päivä. Siinä kello 18 ajoilla alettiin valmistautua hyökkäykseen lähtöä varten Ivanselän kylän. Komppanian teltat jätettiin Panjalan paikoilleen pystyyn. Miesten pakkaukset vietiin lähellä olevaan riihen, joita jäivät vartioimaan Niemen ratsunhoitaja Venne Pelttari, lähetti Eskola ja Viljo Lehtinen, joka oli sairaana. Kello 20 lähti komppania valtaamaan Ivanselän kylää ja ensimmäiseen hyökkäykseensä. Ennen lähtöä Niemi huomasi Lehtisen olevan riihen vierellä ja meni kysymään, mitä hän siellä tekee. Lehtinen selitti olevansa torsuvartiossa, jolloin Niemi muisti itse vartion määränneensä, mutta ei sitä voinut sanoa, vaan ärjyi, että vartioikaa sitten, kun on vartioon pantu. Älkääkä siinä perkele sähälätkö. Tätä hyökkäystä varten oli komppania saanut vahvistusta konekiväärikomppanialta yhden joukkueen ja kolmannelta komppanialta, Kosken komppanialta, Vänrikki Kaatialan joukkueen. Komppania meni samaa tietä, jota eilen ylikäsentti Perttulan vartio oli mennyt ja jossa vartiossa nyt on koko neljäs Jaarisen joukkue. Komppanian saapuessa neljännen joukkueen vartion oli muutaman tunnin tauko, jolloin miehet istuskelivat tai makasivat polun varrella. Ja Niemen kävellessä edestakaisin polulla puuen, että nyt sitä tehdään lihaa eri sortilla. Tauon aikana vaihtui päivä. Ja nyt on torstai, elokuun 7. päivä. Heti puolen yön jälkeen alkoi kylän saartaminen. Se saarettiin siten, että toinen komppania, Marttilan komppania, varmistaa kylän pohjoispuolen. Vänrikki Kaatialan joukkue ja PST-ryhmä varmistavat itäänpäin johtavan tien ja estävät venäläisten perääntymisen itään. Kolmas joukkue saartaa kylän kaakosta, ja kadetti Järventaus varmistaa kylästä etelään johtavan tien. Neljäs, Jaarisen joukkue ja Vääpeli Virolan kaksi ryhmää hyökkäävät suoraan järven eteläpään kautta kulkevaa tien suuntaa kylään. Kello 2 mennessä oli miehitys valmis ja kello 2 lähti Jaarinen ja Virola etenemään kohti kylää, päästen kylän laitaan asti ilman vastusta. Mutta sitten venäläiset avasivat kiivaan tulen linnoittamastaan kylästä.
Tulta tuli talojen ikkunoista, vinniltä, juoksuhaudoista ja pesäkkeistä. Lisäksi kylässä ja sen ympärillä oli paljon riukuaitoja, oikeita rehtoaitoja, joiden altakaan ei päässyt. Hyökkäys pysähtyi tähän, ja miehet vetääntyivät vähän matkaa taaksepäin ja jäivät asemiin. Nyt annettiin tykistölle tulikäsky. Se ampui muutamia granaatteja, jotka menivät sinne sun tänne, ja olivat enempi vaaraksi omille kuin venäläisille. Tulipa eräs granaatti toisen joukkueen kolmen miehen ryhmässä seisovista miehistä noin 10 metrin päähän, mutta jäi suutariksi. Tämän heikon tykistövalmistelun jälkeen kello 3:50 alkoi toinen hyökkäys itä- ja kaakkoispuolelta kylän. Hyökkäys pysähtyi kylän laitaan venäläisten voimakkaaseen tuleen. Tässä toisessa, Ivanselän vahvasti linnoitettua kylää vastaan tehdyssä hyökkäyksessä, kärsi komppania ensimmäiset menetyksensä. Alikersantti Lauri Hirsinummi ja alikersantti Arne Keskitalo ovat elonrajan tuolla puolen, sekä sotamies Pauli Saarin haavoittuneena. Komppania jäi asemin kylän ympäri. Päivän mittaan oli laukausten vaihtoja, ajoittain kiivastakin. Iltapäivällä saatiin muutamia venäläisiä vangiksi. Kello 17.30 sai komppania vahvistukseksi konekiväärikomppanialta kersantti Rännin puolijoukkueen. Kello 18.40 antoi pataljonan komentaja uuden käskyn hyökkäyksestä. Kello 19 ammuttiin muutamia KRH-granaatteja kylään. Kello 20 alkoi Väntrikki Kaatialan joukkuehyökkäyksen, joka oli kolmas tänään tehty hyökkäys. Kello 20.50 ilmoitti Kaatiala, ettei hän pääse eteenpäin, hyökkäys pysähtynyt. Kello 22.20 yrittivät venäläiset läpimurtoa kylästä, mutta joutuivat vetääntymään takaisin kylään. Kello 23 yrittivät venäläiset uutta läpimurtoa saarroksissa olevasta Ivanselän kylästä, mutta joutuivat vetääntymään jälleen takaisin. Päivä on vaihtumassa uuteen. Edellisten lisäksi kaatui vielä päivän taistelujen aikana sotamies Uuno Nieminen ja haavoittuivat korporaali Aleksi Rauhala, joka 3 päivää myöhemmin kuoli, sekä alikersantti Erkki Nieminen, korporaali Urho Frantti, korporaali Kustaa Johannes Puisto ja sotamies Niilo Niitynperä. Seuraava päivä oli perjantai, elokuun 8. päivä. Kello 4.15 tuli pataljonan komentaja tutustumaan tilanteeseen ja sanoi, kun ei mottia saada antautumaan, niin otetaan tykistöltä enempi apua. Kello 8.15 tuli viides komppania, eli Oripään komppania, hyökkäystä varten Tarvasian komppanian komentopaikalle, josta Vääpeli Virola opasti sen kylän koillispuolelle. Pataljonan komentaja antoi käskyn,
jonka mukaan komppaniat vetääntyvät asemistaan taaksepäin 200-300 metriä KRH:n tukemina. Kun komppaniat ovat vetääntyneet, alkaa tykistön keskitys kylään. Kun tykistön keskitys on loppunut, vetäytyvät komppaniat takaisin asemiinsa KRH:n tukemina. Ja yksi komppania tekee hyökkäyksen koillissuunnasta. KRH ampuu kello 10.15, kello 11 ja tykistö kello 10.30, kello 10.50 ja hyökkäys alkaa kello 11.02 ja harjanne on miehitettävä kello 11.03 ja hyökkäyksen tekee Oripään komppania. Näin oli käsky, jota alettiin täyttämään. Keskityksen aikana ampui tykistö 236 granaattia ja neljäs hyökkäys alkoi Ivanselän kylään kello 11.02, jolloin lähti Oripään komppania luultavasti ensimmäiseen hyökkäykseensä. Venäläiset päästivät melko lähelle asemian ennen kuin avasivat tulen, joka oli myös kovaa. Hyökkäys tylehtyi ja Oripään komppania oli jäänyt sellaiseen kuolleeseen kohtaan kiinni, josta sen oli vaikea päästä pois. Se oli venäläisten tulen alla, kuitenkaan itse kykenemättä toimimaan. Kului lähes 2 tuntia ennen kuin komppania kokonaan pääsi irti. Suurten tappioittensa lisäksi komppania kärsi henkisen masennuksen. Sen päällikkö oli menetyksistä niin hermostunut, ettei kyennyt komppaniansa viemään pois taistelupaikalta, vaan pyysi vääpeli Virolan tuomaan komppaniansa. Iltapäivällä yritettiin saada kylää palaamaan, ja kello 16 onnistuttiinkin polttopullolla saamaan paloa alkuun, jolloin muutama rakennus paloi. Jälleen antoi pataljonan komentaja käskyn, että toinen Marttilan komppania sekä Vänrikki Kaatialan, Vääpeli Virolan ja Kokelas Kuukkalan joukkueet lähtevät hyökkäykseen kello 20.15 etelästä ja kaakosta käsin. Taas miehitys vedettiin taaemmaksi ja annettiin heikko tykistökeskitys kylään. Ja viides hyökkäys alkoi kello 20.15. Hyökkäys eteni hitaasti, mutta päättävästi. Venäläisten jo heikentyneestä vastarinnasta huolimatta kohti kylän keskustaa. Kello 20.55 murtautui vielä taistelukykyiset venäläiset linjojen läpi. Kello 21 oli kylä vallattu. Partiot tutkivat maaston ja talot, mutta eivät enää tavanneet venäläisiä. Kello 23 lopetettiin tarkastukset. Töpinästä, joka jäi Panialaan, tuotiin teltat Ivanselkään valtauksen jälkeen, jotka pystytettiin kylän laitaan päivän aikana harvenivat rivimme jälleen, sillä ylikersantti Viljo Perttula haavoittui vaikeasti ja kuoli matkalla JSP:lle. Hänen lisäksi haavoittuivat korporaali Vilho Salminen, sotamies Akseli Pelttari ja sotamies Niilo Mäkitalo. Seuraava päivä oli elokuun 9. ja lauantai.
Puolen päivän aikaan alettiin puhdistamaan Ivanselän kylää. Työ jaettiin siten, että neljäs joukkue vartioi kyläalueen. Kolmas joukkue kokoaa sotasaaliin, jota kertyi. 5000 kappaletta kivärin patruunaa, 100 kaasunaamaria, 50 käsikranaattia, 30 kenttäkeittoastiaa, 86 kivääriä, 7 pikakivääriä, 1 konekivääri ynnä muuta. Toinen joukkue Lempan johdolla hautaa kaatuneet, joita oli 56. Venäläiset ovat myös itse haudanneet kaatuneitaan, ja talojen mukana on jo palanut joitakin. Kello 17 lähetettiin Vänrikki Jaarisen joukkue 4 kilometrin päässä olevaan tankkirotkoon kenttävartioon, johon muu osa komppaniasta lähti kello 20. Sillä aikaa, kun komppania menee Ivanselästä tankkirotkoon, kerron ensimmäisen joukkueen toimista, joka on kenttävartio yhdessä Hiisjärven pohjoispäästä Luoteeseen, jossa se on ollut jo 8 päivää, ja näin ollen ei ensimmäinen joukkue myöskään ollut Ivanselän taisteluissa mukana. Palatkaamme nyt ajassa 4 päivää taaksepäin, eli elokuun 5. päivään, joka on tiistai. Ja katsokaamme, miten kenttävartio on asetettu maastoon. Se on jaettu 2 osaan, josta toinen osa tästä päävartiosta edelleen Luoteeseen noin 1,5 kilometriä, ja siellä on päällikkönä ylikersantti Viskari. Vänrikki Syynimaan ollessa tämän pääpaikan päällikkönä. Molemmista vartioista on useita vartiopaikkoja polkujen suunnissa, jotka kulkevat Vieljärveltä Hiisjärven itäpuolelle ja Kirvesjärven suuntaan. Myös partioita on useita jatkuvasti liikkeellä, kierrellen etumaastossa sekä kauempanakin, samoin kuin selustassakin aina Panjalaa myöten. Tähän asti on tilanne ollut melko rauhallinen. Vain partiot ovat joitakin venäläisiä nähneet. Tänään alkoivat venäläiset tulla toimeliaaksi. Ne ajoivat Marttilan komppanian aliupseerivartion pois vartiopaikastaan, joka oli meistä vasemmalla. Illansuussa joutui meidän kenttävartion aliupseerivartio tulitaistelun parin joukkueen vahvuisen venäläisosaston kanssa Hiisjärven pohjoispäässä olevalla sillalla. Sanon tässä välillä, että tämä on se silta, joka tulee tässä kertomuksessa vielä useita kertoja mainittavaksi. Venäläisosaston, joka kai nyt oli partion matkalla, piti ylittää silta, jolloin syntyi kiivas taistelu, jossa muutama venäläinen kaatui, eivätkä toisetkaan päässeet sillan yli, jolloin venäläiset vetääntyivät takaisin, mutta jäivät asemiin 100–200 metrin päähän sillasta, josta taas myöhemmin vetäytyivät pois. Tämä
tiistaina elokuun 5. päivän illan, kussa käyty taistelu, oli ensimmäinen varsinainen tulitaistelu, jonka Tarvasijan komppania kävi tässä sodassa. Ensimmäisen hyökkäyksen komppania teki 2 päivää myöhemmin Ivanselkään, josta viime kerralla kerroin. Seuraavat päivät kuluivat kohtalaisen rauhallisesti, mutta lauantaina, 9. päivä, alkoivat venäläiset taas tulla toimeliaiksi. Ennen 1:30 huomasi ylikäsentti Viskarin vartio ainakin joukkueen vahvuisen venäläisoraston tulevan polkua pitkin Kirvesjärveltä Hiisjärvelle päin, jolloin vartion oli vetäydyttävää pois. Nyt annettiin Syynimaan kenttävartiolle Vänrikki Virolaisen joukkue kokonaan avuksi Panjalasta. Ja Niemi lupasi, että jos lisää tarvitaan miehiä, niin postilta saa, joka on Hiisjärven kylässä. Kello 14 hyökkäsivät venäläiset kenttävartion kimppuun, päästen kiertämään selustaan vasemmalta, jolloin kenttävartion oli vetäydyttävä jonkin verran taaksepäin. Taistelua käytiin pikkuhiljaa 4 tunnin ajan, ja kello 18 ajoilla kenttävartion miehet pääsivät hyökkäämään sivustasta, jolloin venäläisten oli vetäydyttävää pois, ja näin vallattiin kenttävartio takaisin tappioitta. Samanaikaisesti kun venäläiset tässä hyökkäsivät, ne veivät ainakin komppanian verran miehiä kaukaa vasemmalta kiertäen meidän selustaan. Näin tuli kenttävartion asema jo niin vaaralliseksi, että sille annettiin käsky lähteä pimeän tullen pois. Sitten kun pimeä alkoi tulla, vetäytyi vartio alkaneessa sateessa Hiisjärven pohjoispäässä olevan sillan päähän, jossa oli Kosken komppanian joukkue ja myös pari telttaa niillä. Tämän saman päivän illalla kello 20 lähti muu osa komppaniasta Ivanselästä tankkirotkoon, josta kerron myöhemmin. Eilen iltainen sade oli laanut ja elokuun 10. päivän aamu valkeni kirkkaana ja hyvin lämpimänä. Ensimmäinen joukkue, joka aamuyöllä ehti tähän sillan päähän, oli hyvin väsynyt ja siinä pidetyn tauon aikana lähes kaikki miehet nukkuivat siellä olevissa teltoissa tai nummella telttojen lähettyvillä. Pitkällä ei nukkumista kestänyt, sillä selustaan tulleet venäläiset alkoivat ampumaan pienoisheittimellä granaatteja telttojen lähettyville. Tämä venäläisten yllätys maksoi Kosken komppanialle 2 miestä kaatuneina ja 1 haavoittuneen sekä meille korpraali Kaarlo Salmisen haavoittumisen. Nyt lähti Ylilonttisen komppania ja Postin komppaniasta 2 joukkuetta sekä meidän ensimmäisestä joukkueesta 2 ryhmää ajamaan venäläisiä selustasta pois. Sekä toiset 2 ryhmää ensimmäisestä joukkueesta lähtivät tankkirotkon siellä olevien avuksi, jonne 4. joukkue eilen iltapäivällä oli mennyt, ja muun osan komppaniasta samoin eilen
saapuessa sinne siinä kello 21 ajoilla otettiin asemat melko suuren äyrään rinteestä, niin sanotut eturin asemat. Maasto laski asemista vielä jonkin verran, ja mäen alla oli metrin parin levyinen oja, jossa virtasi vettä melkoisesti. Ojan takana oli noin parin sadan metrin levyinen, pehmeäpohjainen, ruohikkoinen niitty, jonka jälkeen alkoi metsämaastoa. Komppanian sivustarajana vasemmalla oli pieni, pehmeärantainen järvi. Tie, jota myöten komppania tuli Ivanselästä, kulki tämän järven sivuitse ja ylitti ojan sekä niityn komppanian lohkon vasemmasta sivustasta. Komppania oli miehittänyt linjan niin, että Vänrikki Jaarisen joukkue oli tämän tien suunnassa ja äärimmäinen vasemmalla. Muu miehitys hänestä oikealle sekä Kuukkalan joukkue äärimmäinen oikealla. Komppanian miehittämän linjan pituus oli ainakin 1,5 kilometriä ja maasto tasaantui oikealle mentäessä. Jaarisen joukkueesta oli lähetetty aliupseerivartio tien suuntaan noin 0,5 kilometrin etäisyydelle. Alkanut yö kului rauhallisesti, joskaan nukkumisesta tullut mitään. Sillä piti asemia tehdä, pesäkkeitä kaivaa. Samoin alkanut sade haittasi osaltaan sekä oli hyvin pimeä syksyinen yö. Kun sunnuntai-aamu elokuun 10. päivä valkeni, tuli Jaarisen joukkueelle käsky padota edessä oleva oja ja näin nostaa siinä oleva vesi mahdollisimman korkealle. Miehet ryhtyivät toimeen, mutta kun työkaluina oli vain muutama kenttälapio, joita myös pesäkkeiden teossa tarvittiin, edistyi työ hitaasti. Vaikka ojaan kannettiin puita, risuja ja muuta saatavissa olevaa rakennusainetta, ei sen padon takana kuitenkaan vesi alkanut pysyä. Kauempaa edestäpäin alkoi kuulua hyökkäysvaunujen jyrinää. Siihen loppui padon rakentaminen, sillä oli saatava kiireesti jonkinlaiset pesäkkeet kuntoon, kun eturinneasemissa ei ilman näitä poteroja saanut riittävää suojaa. Venäläisillä oli tulossa lisää voimia, joihin kuului myöskin panssarivaunuja. Tuntui siltä, etteivät venäläiset olleet ollenkaan tietoisia tilanteesta, mikä se silloin oli. Sai sen vaikutuksen, kuin he olisivat tuoneet lisävoimia Ivanselkään siellä olevien avuksi, sillä ensimmäisenä tuli, ilman minkäänlaista varmistusta, 2 hevosen vetämät vankkurit ja niissä 2 miestä. Niiden jäljessä tuli muita ajoneuvoja. Tankkien aiheuttamasta jyrinästä, tai mistä lienee johtunut, pääsi kuormasto meidän aliupseerivartion asti, ennen kuin kummatkaan huomasivat toisiaan. Syntyi pieni kahakka, jossa ammuttiin muutama laukaus, ja joku vartiomiehistä heitti käsikranaatin, jolloin vartio pääsi irti. Samasta käsikranaatista peljästyivät vankkurien edessä olleet hevoset ja lähtivät pakoon sen kun jaloista lähti ilman miehiä.
Meidän vartio selvisi kahakasta ja tuli pois siinä 8:15. Venäläiset ryhmittivät miehensä nopeasti niityn takana olevassa metsässä hyökkäykseen. Ja 8:30 se avasi kovan tulen asemiamme vastaan tien suunnassa ja meidän neljännen joukkueen kohdalla. Välittömästi venäläiset alkoivat ketjussa lähestyä niityn yli kohti asemiamme. Samanaikaisesti venäläiset ampuivat pienoisheittimillään asemiamme. Meidän puolelta tuli niin kova kuin joukkueesta kyettiin antamaan. Joukkueen 2 pikakivääriä oli asemissa sivustoilla, joten ne ampuivat niityllä ristiin. Venäläisten ensimmäinen hyökkäysaalto tyrehtyi ennen ojaa, mutta sitä seurasi toisia aaltoja, jotka kaikki kuitenkin pysähtyivät ensimmäisen korkeudelle. Niityllä ollut melko pitkä ruohikko suojasi takaisin vetäytyviä venäläisiä, mutta niitylle jäi hyvin monta heistä. Nyt alkoivat venäläiset kaivautumaan asemin metsän laitaan, jota samaa työtä jatkettiin meidän puolella. Puolen päivän aikaan alkoi toiminta taas tulla hyvin vilkkaaksi. Oma tykistö on ampunut päivän mittaan useita kertoja. Sen ammunta on ollut ajoittain kovaakin. Myös se on ampunut hyvin. Useita hyökkäysryhmityksiä on tykistön avulla hajoitettu, ja näin se on komppanialle antanut aivan ratkaisevaa apua. Siinä 13:00 ajoilla ryhtyivät venäläiset lähes kautta linjan kovan hyökkäykseen, joskin kovin paine oli tien suunnalla vasemmalla. Se valmisteli hyökkäyksen voimakkaalla, raskaan että kevyen granaatinheitin tulella sekä suorasuuntatykeillä ja lähti hyökkäämään. Vasemmalla, tien suunnassa, tuki tietä pitkin tullut kevyehkö hyökkäysvaunu jalkaväen hyökkäystä. Metsän puolella toisten hyökkäysvaunujen odottaessa. Meidän puolelta tuli kova. Myös tykistö ampui hyvin. Kersantti Nurminen oli englantilaisen norsupyssyn kanssa tulittamassa hyökkäysvaunua. Joko tästä tai mistä johtui, se kuitenkin pysähtyi keskelle tietä ja jäi liikuntakyvyttömäksi, jolloin siinä olleet miehet hyppäsivät ulos. Kun tämä vaunu sulki tien ja tien sivut olivat pehmeät, eivät venäläiset voineet käyttää toisia vaunujaan, eivätkä he myöskään päässeet eteenpäin hyökkäyksessään. Samanaikaisesti ampuivat venäläiset myös takamastoon granaatteja lähelle sitä paikkaa, jossa osa meidän töpinästä oli. Samoin tuli huhu, että venäläiset ovat päässeet läpi linjojen. Tämä antoi nopeata liikettä töpinässä. Pakkaukset ja muut miesten tavarat heitettiin kärryiltä pois tantereelle ja sitten kohti Hiisjärven pohjoispäässä olevaa siltaa, sen kun hevoset pääsivät. Soppakanuna edessä olleen hevosen tampit puukolla poikki ja matkaan ratsain. Niemi huomasi tapauksen ja näki muonittaja Salon,
jonka lähetti kolonan perään. Tie, jota myöten kolona meni, kulki Hiisjärven itäistä rantaa pohjoiseen päin ja siellä olevan sillan kautta länsirantaa etelään. Muonittaja Salo juoksi kolonan perässä, mutta samalla hän muisti järven rannassa olevan veneen, jolla hän pääsee järven yli ja näin kolonan eteen. Salo ehtikin ajoissa ja sai kolonan kiinni sekä tapasi vääpeli Portaalan ja kysyi. Kuin te sillai lähditte, niin meinaan, kun Niemi sanoi, et vas ehtoolla lähdetä, kun on pimmee, et ota kohti yhteys Niemeen. Portaala oli vähän hermostunut tilanteesta, ja löydettyään viimein tykistön puhelimen, hän sai yhteyden Niemeen, joka tietysti heti kärkeen kirosi. Ja käski hakea miesten kamppeet pois, hinnalla millä. Venäläisten painostus vasemmalla jatkui koko päivän, milloin kovempana, milloin taas vähäisempänä. Näin kului päivä ja alkoi lähestyä ilta, jolloin toiminta varsinaisessa linjassa alkoi rauhoittua. Nyt lähtivät Töpinän miehet Portaalan johdolla hakemaan päivällä pois heitettyjä miesten reppuja ja muita tavaroita. Pois samaa tietä, jota päivälläkin olivat kulkeneet. Kun hakijat palasivat takaisin, huomasi Portaala, että kenttäkeittiö olikin jäänyt sinne. Hän määräsi ensimmäisen joukkojen ajomien Kalle Rantasen hakemaan keittiön pois. Mukaan lähtivät myös Arvi Saarinen ja Kustaa Saarinen. He menivät Hiisjärven pohjoispäässä olevan sillan kautta, josta ainoa hevostie tankkiratkoon kulkikin. Oli jo hämärä, kun he ehtivät sillalle, jota Kosken komppania piti hallussaan. Rantanen kysyi Kosken komppanian päälliköltä sillalla, että pysyykö silta heillä, jotta he pääsevät takaisin, johon sai vastauksen, että varmasti pysyy. Kello oli tällöin siinä 21 paikkeilla. Jonkin verran ennen tätä aikaa oli todettu venäläisten alkaneen kiertää tankkirotkossa Tarvasian komppanian vasemmalla olevan järven ympäri komppanian selustaan, jonka myös Rantanen tiesi. Tarvasian komppania sai perääntymiskäskyn ja se jätti linjat kello 21 irroittautuen niin hiljaa, etteivät venäläiset sitä huomanneet, ja komppania vetääntyi Ivanselän suuntaan. Ei myöskään kenttäkeittiön hakijat tienneet, että komppania oli lähtenyt pois tankkirotkosta heidän ehdittyään paikkaan, missä keittiö oli. He pistivät hevosen aisoihin ja lähtivät takaisin. Venäläiset, jotka olivat alkaneet kiertämään selustaan, eivät vielä olleet ehtineet tielle asti, jota Rantanen keittiön kanssa tuli. Mutta kärryjenkö kolina johti venäläiset ampuamaan granaatteja harvahkoon heidän peräänsä. Saavuttuaan takaisin sillan lähelle, huomasivat he, että Kosken komppanian miehet olivatkin joutuneet perääntymään sillan yli ja venäläiset ampuivat oikealla mäen päällä olevalta hernepellolta sivustatulta jollakin kone tuli aseella sillalle, jonka valojuovaa vuoreista näki,
sillä oli jo melkoisen hämärä. Tie kulki tämän saman mäen, sanoisinko vasenta puolta ja mäen alla, kun taas venäläiset olivat mäen päällä, tulosuuntaan nähden oikealla. Eivätkä nähneet tielle ennen kuin vähän ennen siltaa ja sillalle. Kanunantuojat pysähtyivät, sillä sillalta ei päässyt yli, kun venäläiset ampuivat jatkuvasti lyhyitä sarjoja siihen. Nyt oli tehtävä jotain ja nopeasti, sillä venäläiset voivat milloin tahansa saavuttaa tien. Saarisen Arvi juoksi vasemmalle järven rantaan katsomaan, olisiko siellä jotain puita, joista voisi tehdä lauttan, jolla pääsisi järven yli, joka tältä kohdalta oli noin 40 metrin levyinen. Sillä aikaa päästi Rantanen hevosen pois aisoista, sillä hän meinasi viedä sen uimalla järven yli. Samassa juoksi metsässä joku heitä kohti, sieltä puolelta, jonne Arvi äsken oli mennyt. Se perkele on venäläinen, sanoi Kustaa ja piti ampua, mutta Kalle sai kiväärin piipusta kiinni ja sanoi, katsotaan, jos se on Arvi. Arvi se olikin, joka sanoi, ettei hän löytänyt mitään lautantekoaineita. Samanaikaisesti tuli venäläisten tulitukseen sillalle keskeytys. Kiireesti hevonen aisoihin ja juosten kohti siltaa, miesten juostessa kyydyksissä sivuilla. Hevosen ollessa jo melkein ylittänyt sillan, ennen kuin venäläiset avasivat tulen, mutta luodit menivät yli. Siinä kello 23 ajoilla ehti komppania tankkirotkosta Hiisjärven eteläpäässä olevalle purolle, vetäytyen näin 6 kilometriä taaksepäin. Linja todettiin tämän puron länsipuolelta, mutta kukaan ei huomannut, että korpraali Henrikki Lehtinen puuttui joukosta, sillä hän nukkui tankkirotkossa äärimmäisessä pesäkkeessä oikealla. Tasan vuorokauden oli komppania tankkirotkossa. Tämän komppanialle raskaan, ennen kaikkea sen 4. joukkueelle ja vaiherikas aika ei mennyt ilman uhreja. 4. joukkueen johtaja Väntikki Sulo Jaarinen kaatui sekä haavoittuivat alikersantti Arvo Raitanen, korpraali Kaarlo Salminen, korpraali Yrjö Lehtinen, sotamies Lauri Laine, sotamies Vieno Syrjänen, sotamies Kalle Mäntylä ja sotamies Uuno Mäkilä.